Tervetuloa katsomaan Marin kässäpäivis videopodcastia, jonka kuudes jakso tämä on tänä vuonna. Mä oon Mari ja tämä on mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Näissä videoissa puhun tekemistäni käsitöistä, muutoinkin kaikenlaisista käsityöjutuista ja aina myöskin muusta elämästäni. Aiheet, mistä tänään puhun, meni tuossa videon alkumusiikin aikana ja pääpiirteittäin puhun ne siinä järjestyksessä, kuin ne siinä oli. Että jos on semmoisia aiheita, mitkä ei kiinnosta, niin on sitten helpompi hypätä niiden yli. Ja tänään on pitkästä aikaa jotain ompelujuttuja. En ole pitkään aikaan oikeastaan ommellutkaan mitään. Ja nyt sitten, kun olen saanut jotain ommeltua tai on ompeluksia kesken, niin ajattelin vähän näyttää niitä. Koska pitkästä aikaa on itselleni ompelemassa ja ommellut jotakin. Tänään kun kuvaan tätä, on perjantai 5. päivä huhtikuuta 2024. Edellisen kerran olen jaksoa kuvannut 3 viikkoa sitten. Yleensä koitan kuvata parin viikon välein, mutta viime viikolla kun oli se pääsiäinen ja oli kaikenlaista muuta ohjelmaa siinä, niin en sitten ehtinyt kuvaamaan, tai olisin varmaan ehtinyt kuvaamaan, mutta tein mieluummin muita asioita siinä. Niin siirsin tähän perjantaille. Jostain syystä tykkään perjantaisin kuvata. Varsinkin jos mulla on perjantaina päivällä vapaata, niin koitan sen käyttää tähän. Ja nyt on tosiaan vapaa päivä. Mä oon eilen illalla viimeksi ollut töissä. Nyt on sitten viikonloppu vapaata. Eli perjantaista sunnuntaihin on töistä vapaata, mutta on paljon kaikenlaista muuta ohjelmaa. Niin voi olla, että en ihan heti saa tätä videoa editoitua, mutta eiköhän tämä viikonlopun aikana taas ilmesty. Ja videon alta voi painaa peukkua, jos tykkää tästä jaksosta. Sitten voi tilata tämän mun kanavan ja siihen voi myöskin kommentoida. Mutta videon alta löytyy myöskin linkkilista ja sen alussa on kaikki paikat, mistä mut löytää somessa, mihin tämän videon linkitän. Ja sitten käsityöohjeet, yhteisneulonnat, kaikenlaisia asioita, mitä tässä jaksossa mainitsen ja mihin joku linkki on, niin siihen linkkilistaan laitan niitä, eli monessa muussakin paikassa voi kommentoida. Ja huomasin just, että en ole vastannut viime jakson kommentteihin, olen ne kyllä lukenut heti, mutta sitten on taas ollut joku semmoinen tilanne, että en heti voinut vastata, niin on näköjään unohtunut, mutta vastaan niihin tämän kuvaamisen jälkeen. Ja nyt ollaan perjantai-iltapäivän puolella, kello on aika tarkkaan 2 tällä hetkellä. Mulla on tosiaan vapaa päivä, ei mitään sen suurempia suunnitelmia kuin saada tää kuvattua ja värjättyä hiukset ja mentyä saunaan. Niin ajattelin, että nyt koitan ihan silleen kunnolla kirjoittaa muistiinpanoja ja myöskin ihan rauhassa kuvata tän. Kun yleensäkin kyllä on sinänsä aikaa kuvata, mutta vähän on ehkä itsellä semmonen kiireinen olo, niin ajattelin, että nyt kirjoitan ne muistiinpanot ja keitin itselleni kahvia. Ennen aina näytettiin mikä muki. Mulla on nyt tämmönen kirpparilta ostettu Albania-muki. Ostin varmaan ihan sillä, että mun miesystävä, joka on opettaja ja tekee sijaisuuksia, niin aina opettajan huoneeseen tarvii oman kahvikupin, niin ajattelin tätä vähän hänelle, että on tämmönen halpa kuppi, niin ei sit harmita, jos se unohtuu johonkin opettajan huoneeseen. Mutta hän ei ole tätä tainnut viedä vielä mihinkään opettajan huoneeseen ja tämä on kyllä tämmöinen aika lailla mun värinen, ei ole sen suurempaa sanomaa, että on Albania muki, muuta kuin että halvalla sai kirpparilta kivan värisen mukin. Ja sitten mä otin rapeita pallopipareita valkosuklaalla. Tilattiin Fiksuruuasta tuossa muutama viikko sitten. Ja nämä oli jotain tosi halpoja, päivästäkin näyttää olevan vielä elokuulle. Ja nämä on ihan älyttömän hyviä, siis pikkuisia piparipalloja, joissa on valkosuklaata päällä. Tämmöisiä. Mutta niin makeita, että näitä ei montaa tarvitse kerralla syödä, niin otin tähän nyt, että voin muutaman näitä tässä kuvaamisen lomassa kahvin kanssa ottaa. Nyt on tosiaan perjantai-iltapäivä. Huhtikuussa ollaan, mutta ulkona sataa lunta. Tuulee sen verran, että sitä lunta tuolla lentää välillä vähän enemmänkin. Harmaata siellä on, mutta valo on näyttänyt ihan hyvin riittävän. Mutta semmoinen päivä, että mua ei kyllä yhtään huvita mennä ulos. Ja no,
ihan hyvä käyttää tämä iltapäivä tähän kuvaamiseen ja kaikkeen muuhun kotona tekemiseen. Mutta kiva, kun olet tullut katsomaan ja toivottavasti viihdyt tämän jakson parissa. Valmistuneissa on kaksi huivia, mitkä näette viimeksi keskeneräisenä, ja sitten on yhdet villasukat, joita ette ole nähnyt ollenkaan. Mutta aloitetaan näistä, mitä olen näyttänyt keskeneräisenä. Eli täällä on tämä mulle itselleni tekemä huivi, Septimus Asymmetrical Shawl. Lankana on Vuonueen Rescue Elsa. Ostin langan, kun käytiin koulun opintoretkellä siellä Vuonueen tilalla ja tilan myymälässä. Ihastuin tähän langan väriin, mikä ei tässä valitettavasti toistu ihan oikeana. Aika hyvin se toistuu, mutta ei ehkä ihan täydellisenä. Tämä on siis harmaaseen lankapohjaan värjätty. Väri on tumma pinkki, mutta kun se on siinä harmalla pohjalla, niin eihän se nyt varsinaisesti pinkki ole. Ja mähän aloitin tästä langasta ensin neuloon nurmilintuhuivia, mutta totesin, että tämä lanka ei mun mielestä sovi siihen. Niin vaihdoin ohjetta. Tämän huivimallin olen myöskin kerran neulonut aikaisemmin. Ja nyt kun tämä mun oma valmistusen edellisen samalla mallilla neuloin yhdelle mun kaverille, niin mä aloin miettiä, että mä varmaan vähän niin kuin väärin pingottanut sen edellisen huivin. Ainakin se kuvissa näyttää siltä, että mä oon vähän omituiseen malliin pingottanut sen. Näköjään se on asettunut siihen, mutta nyt tajusin, että mulla ensinnäkin tää yläreuna kiristää. Ja tää on varmaan tarkoitettu, että tää olisi ihan niin kuin ihan suora, mutta mä luultavasti pingotan tämän vähän tälle vinuun. Ja sitten kun täällä on tämä toinen osio, niin siinä ekassa huivissa mä oon varmaankin pingottanut myöskin täällä tämän yläreunan siis tämäkin ihan suoraksi, mutta kun mä nyt katsoin sen ohjeen kuvia, niin tästä on tehty enemmän semmoinen niin kuin kärki, tämmöinen nuolin kärki. Niin, katsotaan nyt, millaiseksi mä tämän pingotan. En vielä tiedä, enkä ole vielä päässyt siihen saakka. Mutta tykkään siitä, miten tämä lanka sopii tähän malliin, ja tykkään myöskin tästä mallista, ja että tämä on tosiaan vähän eri mallinen kuin mikään muu huivi, mitä mulla on. Mä just mietin, että olen tehnyt kaikenlaisia huiveja itselleni, välillä purkanut niitä, koska en välttämättä ole sitten käyttänyt kumminkaan. Ja vähän liian helposti mä otan aina sen sama huivin talvella, että sitten tämmöisiä mitenkään erilaisia huiveja, niin tuntuu jotenkin välillä vähän hankalalta asetella niitä päälleensä. Mutta jos nyt muistaisin sitten käyttää myöskin näitä vähän erilaisia huiveja, enkä aina nappaisi sitä samaa huivia. Ja lankaa tähän meni se koko vyyhti. Se oli pikkasen vajaa. 100 grammaa oli, kunhan siinä nyt 95 grammaa suurin piirtein. Jatkoin oman pään mukaan siitä kohtaa, kun se ohje loppui, koska halusin käyttää koko langan tähän, niin jatkoin sitten sitä kuvioa oman mielen mukaan. Se olisi muistaakseni loppunut tuohon se ohje, eli tämä, mikä täällä on seuraava tämmöinen aina oikein kolmion alku, niin sen sitten itse lisäsin siihen. Ja taisin tänne reunaan lisätä muutaman kerroksen aina oikeita ohjeessa. Muistaakseni päätellään niin kuin suoraan, ei tehdä mitään aina oikeita. Mutta mun mielestä se reuna helposti kipristyy, jos siellä ei ole sitä aina oikeita. Ja vaikka mulla nyt sitä on muutama kerros, niin pikkasen tämä nytkin meinaa kipristyä, mutta uskoisin, että pingotuksessa tämä asettuu, koska lanka on sen verran tämmöistä karheita, niin uskoisin, että pingottamalla se asettuu oikein hyvin. Ja tosiaan 100% villaa, eikö se ollut? Mun mielestä on. Ja ei nyt ehkä se keväisin väri, mutta toisaalta on niin ihana väri, että mun mielestä tätä voi käyttää koska tahansa. Sitten
Sitten valmistui tämä jemalankahuivi. Tämä on nyt suurin piirtein mun omalla Leislere-ohjeella neulottu, mutta olen sitten soveltanut sen mukaan, paljonko on lankaa ollut. Tässä on käytetty muutamia jemalankoja loppuun ja paljon lankaa purkuneuleista. Mä purin yhden mun oman semmoisen, mikä se nyt oli se liivi, minkä sai eri tavoin puettua päälleensä. Se oli tätä ihan kirkkaanpunasta. Sen langan lähes kokonaan sain käytettyä tähän. Tuolla alussa on käytetty yksi vähän tummempi punainen. Sitten mulla oli toinen semmoinen ihan ohut mohairlanka, mitä on käytetty täällä välissä. Ja sitten täällä reunassa, niin siinä sai sen toisen punaisen käytettyä loppuun. Ja myös noi mustat pörrölangat on purettu semmoisesta lenkkivirkatusta huivista. Niin niitä useampi jämäkerä meni tähän. Ja tässä oli varmaan joku vitosen puikot. Lankaa meni 130 grammaa. Ja tää on nyt aika iso, että semmonen 1,50–1,60 leveä. Ja tätä en välttämättä varsinaisesti pingota, koska tää nyt asettuu ihan nätisti näinkin. Voi olla, että kastelen ja vaan sitten levittelen kuivumaan johonkin. Ja tämä on menossa lahjoitukseen luultavasti vasta ennen joulua. Ja tämä käy myöskään jotenkin kovin kesäiseltä näytä tämä väri. Tätä tosiaan hetken aikaa mietin, että olisinko pitänyt tämän itse, koska tämä on ihan mun värinen. Mutta kun noita huiveja on muita ja mulla on tuolla mallilla tehty kirkkaanpunainen huivi muutenkin käytössä, niin laitan sen nyt lahjoitukseen alkuperäisen suunnitelman mukaan. Ja lahjoitukseen menee myöskin nämä sukat. Mulla on se tavoite tehdä joka kuukausi yhdet sukat lahjoitukseen. Viime vuonna se ei täyttynyt, sitä edellisenä vuonna se täyttyi. Tänä vuonna nämä on nyt toiset lahjoitukseen valmistuneet sukat. Että vähän on kirittävää, mutta nyt pääsen taas vauhtiin tässä. Paksuja sukkalankoja. Tämä kirjava taisi olla 7 veikkaa. Ei taida olla sitä vyötettä. Ja tämä oli jotain muuta tuo väri. Se on siis niin kuin gramma- ja metrimäärän mukaan saman vahvoista kuin 7 veikka, mutta se tuntuu paljon paksummalta. Mä en nyt muista minkä firman lankaa oli, mutta siis paksuja sukkalankoja. Ja tätä kirjavaa oli yksi täysinäinen kerä ja yksi vajaa kerä. Mä oon saanut tän jostain lankapaketissa. Mä oon neulonut tästä jo jotain, ehkä sukkia. Mut nyt ajattelin, että koitan käyttää ihan järjestelmällisesti loppuun jotain näitä paksuja sukkalankoja ja mieluummin tämmösiä vähän tummempia värejä, koska aina noissa keräyksissä on pulaa niistä pojille ja miehille sopivista sukista. Ja näissä on käytetty nyt vain 2 lankaa, eli siellä on tätä kirjavaa ja sitten tätä yksiväristä petrolin sinistä. Ja olikohan, ei kun hetkonen, siis onhan näissä useampaa. Mähän koitin käyttää näissä jämälankoja loppuun, joo. Mutta ne, mitä täällä kirjavan keskellä on käytetty, niin ne ei sitä kovin hyvin erotu. Eikä itse asiassa ainakaan tuossa kuvassa, niin edes tässä terässä erottu. Tuolla puolella erottuu ehkä paremmin. Eli tuossa näkyy, että siellä on tämmöinen yksivärinen murrettu oranssi. Niin sitä on täällä terässä joka 5. kerros. Varressa taas joka 5. kerros on tuommoinen kellertävä, mutta se erottuu ehkä tuossa kohtaa. Se uppoo sinne vielä paremmin tuonne joustinneuleen sekaan. Joo, siis käytin täällä varsissa sen yhden kellertävän jämäkerän loppuun. Sen mä oon saanut joulukalenteri vaihdossa, siis jämälanka joulukalenteri vaihdossa. Se oli itse värjättyä 7 veikkaa varmaankin sitten.
Ja tämä oli ihan tehdasvärjättyä, mutta senkin olen mielestäni saanut jossakin lankapaketissa, koska se on semmoinen väri, että mä en itse olisi sitä ostanut. Mutta nämä värit näyttää kivalta yhdessä. Näin vaan on yhtään semmoiset värit, mitä mä itse käyttäisin tai ostaisin, koska mä en vaan niin kuin, kun mä en käytä tällaisia värejä, niin mun olisi myös vaikea ostaa, koska nämä ei houkuttelisi mua yhtään kaupassa. Mutta tässä kun ne on neulottuna yhteen, niin musta nämä näyttää tosi kivalta. Ja ihan siis perussukat, 13 silmukkaa puikolla, 2 oikein 2 nurin joustinta, vahvistettu kantapää, joustin jatkuu jalkaterän päällä ja sädekavennus. Ihan kauhean isoja en näistä tehnyt, kun mä ajattelin, että nämä on sen verran neutraalin väriset, että sopii sitten melkein kenelle tahansa. Nämä on varmaan sellaiset 4-1-4-2 kokoiset. En ole vielä pingottanut tai höyryttänyt, mutta teen ehkä sitten kerralla enemmän tuota neuleiden viimeistelyä. Ja en tainnut myöskään vielä punnita, paljonko näihin meni lankaa. Musta tuntuu, että yleensä aina mulla menee se 120-125 grammaa lankaa tämmöisiin vähän isompiin paksusta sukkalangasta oleviin sukkiin, niin mä luulen, että näihin meni jopa pikkasen enemmän, vaikka nämä ei ole ihan kauhean isot. Sitten mä mielestäni punnitsin nämä, koska mä laskin seuraaviin sukkiin lankoja. Niin mä en ehkä yllätyin paljonko näihin meni lankaa, koska nämä ei ihan kauhean isot ole. Mutta se voi olla, että kun tämä on tosiaan jotenkin niin paksua tämä toinen lanka, että sitä tavallaan menee sitten enemmän. Mutta tämmöiset tämän vuoden toiset lahjoitukseen menevät sukat. Ja siinä olikin valmiit oli siinä keskeneräiset odottaa. Keräilen niitä vähän kasaan, niin jatketaan niiden kanssa sitten. Kesken on 3 villasukat. Yhdet mulle itselle, yhdet lahjaksi ja yhdet lahjoitukseen. Ja aloitetaan näistä, mitä olen näyttänyt aikaisemminkin. Eli nämä on nämä lahjaksi menevät sukat. En muista, mistä kohtaa nämä on viimeksi ollut, mutta nyt on toisessa 3 leveätä raitaa tuolla terässä. Toisessa on 2. Nyt mä oon koittanut neuloa näitä aika lailla vuorotellen, koska koitan saada tuon kirjavan langan, mitä on näiden leveiden raitojen välissä, niin koitan saada sen käytettyä mahdollisimman tarkkaan loppuun. Mutta tuolla on nyt menossa, se ei varmaan sen kovin hyvin näy, mutta siellä semmoinen persikan värinen lanka, minkä myöskin koitan saada käytettyä loppuun. Ja sitten näissä raidoissa oli nyt vähän eroa, tässä taisi olla pikkasen kapeampi toi punainen raita kuin tuossa toisessa sukassa. Ja sitten tässä on taas keltainen raita vähän leveämpi, koska on ollut se asia jämäkeriä, että on koittanut käyttää ne loppuun, niin saattaa tosiaan olla kerroksen verran joku raita leveämpi toisessa sukassa. Mutta kyllä ne nyt pariksi tunnistaa, vaikka pikkasen raidossa on eroa. Nämä on siis ohkaisia sukkalankoja. Siellä on ainakin Regiaa, Lidlin sukkalankaa ja toi on Favelia. Ja tästä, minkä on saanut, niin en muista, mitä se on. Ja väritys lähti tuosta tuolla näkyvästä kirjavasta jämälangasta. Mä sanon, että tää on tämmönen revontulien värinen. Ja sinistä on vaan täällä aloituksen resoorissa kantapäässä. Ja sitten haluan kärjen sinisellä. Vähän nyt pitää katsoa, että miten tähän raidotus menee järkevästi, että se niin kuin sininen tulisi sitten tuon vihreän raidan jälkeen. Eli mitäs tässä nyt pitäisi tulla? Punainen, niin vihreä raita pitäisi tulla nytte. Ja sitten on vielä aika matka siihen, että voisi tehdä noita kärkikavennuksia, niin voisi olla, että mä teen tuohon loppuun sinisen raidan ja sitten jonkun
kirjavan siihen väliin ja sitten kärkikavennukset. Ja näin nyt on ihan edes oikein kokoisella blokkereilla, eli pikkasen enemmän tarvii tehdä kuin mitä tässä nyt on. Mun mielestä nämä on ihan kivan näköiset, mutta jotenkin näiden neulominen ei ole nyt ihan kauheasti innostanut. Mä oon koittanut ottaa nämä mukaan aina, kun tiedän, että on neulomisaikaa, ja että mä olisin vaan tää mukana, että tätä tulisi neulottua. Ja sillä lailla mä oon saanut tätä tehtyä, mutta sitten kaikki muut on mennyt ohitte, koska on halunnut käyttää jotain muita lankoja. Ja se, että näillä ei ole mitään tiettyä päivää, koska näiden pitäisi olla valmiit, niin eikä senkään vuoksi ei ole niin kauheasti huvittanut neuloa. Ja nyt sitten, nämä oli mulla matkakäsityönä, mutta sitten mä halusin toisen matkakäsityön ja vaihdoin tänne tämmöiset puupuikot, joilla näitä ei voi neuloa, niin vaihdoin ne, että sain yhdet puikot seuraavaan käsityöhön. Koska tarvitsin semmoisen matkaneuleen, missä ei tarvisi montaa kerää pitää mukana, vaikka loppujen lopuksi sitten tässäkin on kaksi kerää mukana. Ja ajattelin, että haluan itselleni lisää ohkaisia sukkia, niin aloitin tämmöiset sukat. Tämän langan ostin just ennen joulua Joensuusta Kuitukeijusta Opal Pretty. Ja tää on jännä tässä kerällä nytkin. Tää lanka näyttää mun mielestä ihan vihreä harmaalta. Mutta sitten kun sitä alkoi neuloon, niin tuossa harmaassa on semmonen selkeästi liilasävyinen kohta. Se eri valoissa näkyy paremmin tai huonommin, mutta se tavallaan tuli esiin vasta kun mä neuloin tätä, että vaikka mä tiedän, että se on siellä, niin edelleen se ei mun mielestä tässä kerässä näy niin hyvin. Sinänsä vähän erikoinen yhdistelmä, että on tuommoista violettisävyistä ja vihreitä, mutta mun mielestä on aika hauska yhdistelmä. Ja edelleen nämä on mun mielestä jotenkin jouluisen väriset sukat. Se ehkä johtuu siitä, että mä ostin langan ennen joulua. Tässä on vihreitä ja harmaata ja kimalletta, niin mä edelleen miellän tämän jotenkin jouluiseksi. Tosin nyt aloin miettiä, että kyllähän tämä nyt sopii melkein mihinkä tahansa teemaan. Mutta mä oon näitä ajatellut joulusukiksi, mutta eiköhän näitä voi tässä keväällä vaikka käyttää, jos nämä valmistuu. Ja tosiaan ohkaista sukkalankaa. Mulla on kakkosen puikot. Tuolla on joustinta ensin parikymmentä kerrosta. Oikeat silmukat neulottu kiertäen. Yksi oikein, yksi nurin joustinta. Sitten on millä paljon teen näitä ohkaisia sukkia. Eli kolme oikein, yksi nurin. Ja joka toisella kerroksella keskimmäistä oikeata silmukkaa nostettu. Tässä se ihan kauheasti näy, mutta monesti teen sillä lailla, että mulla on joku raidottuva lanka, se mitä aina nostetaan, ja joka toisella kerroksella yksivärinen lanka, niin sitten se niin korostuu se raitalanka sieltä enemmän. Mutta tässä se nyt ei ihan kauheasti näy. Ja vahvistettu kantapää ja sitten jatkuu tuo sama joustin. Ja ton kimale langan lisäksi mulla on tässä yksiväristä harmaata. Ajattelin, että haluan ainakin kantapään tehdä yksivärisellä harmaalla ja luultavasti kärjen, koska mä en vaan halusin tehdä sen. En halunnut kimalletta kantapäähän. Mä ehkä vähän pelkään, että se kimalleosuus voi helpommin kuluttaa tätä lankaa puhki, niin siksi halusin kantapäästä ihan yksivärisen. Ja toi on Novita Venla lankaa, toi tumman harmaa. Sitä on ihan vähän käyttänyt täällä muualla. Mä oon aloittanut sillä, sit tuolla on joku yksi kerros, tuossa on pari kerrosta sitä. Ja sitten kantapäin jälkeen sitä on muutama kerros ja tuossa harmaassa raidassa lisää. Ja näissäkin sitten tuli se ongelma, että miten mä teen tämän teräosan, koska haluan tehdä symmetriset sukat. Eli seuraavan sukan pitäisi alkaa siitä vaaleanharmaasta osuudesta. Ja jos mä nyt tähän neulon ton harmaan ensin loppuun ja sitten ton vihreän raidan, niin tuskin tämä terä on tarpeeksi pitkä vielä siinä kohtaa.
Täytyy miettiä, että otanko mä sieltä välistä aika paljon lankaa pois vai koitanko mä raidottaa niin paljon tuolla harmaalla, että riittäisi se vaan niin kuin yksi väriraportti tähän terään. Mähän teen itselleni sukat aika pieninä, koska ne nyt joka tapauksessa venyy. Mulla on löysät neulekäsiala, niin ne sukat venyy käytössä. Niin mä teen ainakin sille pari numeroa liian pieninä sukat itselleni. Niin voi olla, että mulla riittäisi se yksi väriraportti tähän terään, jos sitten vielä vähän jatkan sillä tumman harmaalla. Tai aloitan yksivärisen tumman harmaan tuolla hyvissä ajoin ennen kärkikavennuksia. Mutta semmoinen lankaväri, että en ajatellut yhtään, että tämä olisi mun väri, varsinkaan ton violettisävyisen raidan kanssa. Mutta silloin kun mä katselin näitä lankoja, niin en mä vaan voin olla ostamatta tätä. Tämä oli jotenkin niin houkutteleva silloin, vaikka en tosiaan vihreästä yleensä välitä, että jostain semmoisissa joulusissa langoissa, kun se on yhdistetty kirkkaan punaiseen, niin menee, mutta tällä, että se vihreä olisi se näkyvin väri, niin en tiedä, koska olisin mitään vihreitä ostanut. Vihreä ei yleensä ole mun väri, mutta jostain syystä tämä lanka houkutteli. Ja sitten on vielä yhdet jämälankasukat. Eli kun nämä valmistu, niin näistä jäi tätä yksiväristä, sitten sitä semmoista vähän murrettua oranssia, mitä oli tuolla terässä, ja sitten myöskin tätä kirjavaa, niin aloitin niistä seuraavat sukat. Mulla on noiden sukkien jämälangat, ja sitten otin vielä, ja se on tippunut lattialle, mutta täällä varressa on nyt tämän kirjavan kanssa yksiväristä tummanvihreitä. Tuolla on heti tuossa alussa sitä. Tässä kirjavassa oli joitakin pätkiä, tai siis siellä oli joku solmu ja joku muukin sitten. Mä olin tässä kerran vahingossa katkaissut langan, olin vähän huolimattomasti leikannut, niin olin napsassut siitä päältä langan poikki. Niin tässä oli jonkun verran sitä pätkää, mikä käytin ensin. Ja sitten otin tuon tummanvihreän langan sinne mukaan ja se kyllä uppoo sinne hyvin, vaikka sitä on siellä välillä toisessa sukassa parikin kerrosta peräkkäin, ainakin jossain kohtaa, niin ei se sieltä kyllä erotu. Että näyttää ihan tasaisesti kirjavilta. Ja varmaan nyt varsia neulon tämän kirjavan ja tummanvihreän yhdistelmällä. Sitten otan, missä se nyt on, tämän taas kantapäihin. Ja sitten mulla on vielä tätä murrettua oranssia ja sitten on tuommoinen ihan tumma ruskea, että jos nämä kaikki muut langat loppuu eikä sukat on vielä valmiit, niin sitten otan tuon ruskeen käyttöön. Mutta toi vihreä nyt oli vähän isompi emäkerä, niin sitten varmaan riittää aika pitkälle. Tässä kirjavassa langassa itsessään ei varsinaisesti ole tuota tummanvihreitä, niin siksi mä en ehkä sitä halua mihinkään kantapäihin tai kärkiin, jos, tai kun teen ne yksivärisinä, tai ainakin kantapään teen yksivärisenä, niin siksi koitan käyttää sitä täällä muualla sitten. Ja nämä on menossa myöskin laitukseen sitten aikanaan, kun nämä valmistuu. Ja siellä on paksuja sukkalankoja, seiska veikkaa suurin osa, kolmosen puikot ja 13 silmukkaa puikolla, eli 52 yhteensä. Ja ihan sitä kaksinurin joustinta teen. Ja siinä olikin semmoiset aktiiviset keskeneräiset. Mulla on edelleen ajatuksissa, että pitäisi jotain pidempään keskeneräisenä olleita ottaa esiin, mutta aina tulee jotain uusia innostuksia ja unohtuu ne aikaisemmat keskeneräiset. Mutta jos nyt ainakin purkaisin yhden keskeneräisen, minkä purkamista on miettinyt pitkään, ja sitten mulla on tuossa yksi pitkään kesken ollut huivi, josta vähän niin kuin langat loppui, mutta nyt siihen ehkä olisi lisää lankaa, niin katsotaan, jos mä saisin sitä edistettyä.
Katsotaan sitten ompeluprojekteja ja viimeisimmän valmistuneen ja pitkästä aikaa älyttömimmän projektin voin päälleni, vaikka se tässä kovin hyvin näy. Mulla ei ole tästä vielä mitään hyviä kuvia. Jotain kuvia on ollut Instassa, koska tämä pääsi viime viikolla jo ihan julkisesti käyttöön. Kerron siitä myöhemmin. Mutta siis olen puhunut, että haluaisin tehdä jotain euroviisuvaatteita tai jotain euroviisuteemaista päälle puettavaa. Ja tämä on nyt Suomen euroviisuesityksen innoittamana tämmöinen farkku suikale takki. Aika pian päätin, että haluan tämmöisen tehdä. Mä menin etsimään materiaaleja sieltä Lounais-Suomen jätehuollon tekstiilimyymälästä, lempparista. Tyhjensin laarista kaikki mustat farkut, mitä siellä vaan oli, siis mustat ja harmaat. Mä sain ainakin yhdet mustat farkut myös yhdeltä mun kaverilta. Ja melkein kaikki niistä on käytetty tähän. Lisäksi tähän on käytetty yksi farkkupaita ja yhdet pellavahousut. Jossain kohtia olisi voinut harkita vähän paremmin, harkita ehkä hetken pidempään, mutta into oli liian kova, niin ihan kaikkeen harkinnut. Ja sitten täytyy vähän miettiä, että miten tätä jälkikäteen parantelee tai onko tarvetta parannella. Mutta täällä on siis pohjana farkkupaita. Tuolla näkyy farkkupaidan napin lävet. Musta farkkupaita aika pitkän ajan takaa, koska se oli Seppälän myymä Smithys farkkupaita 100% puuvillaa ja valmistettu Portugalissa. Isokokoinen paita, mutta ei se tietysti ollut tarpeeksi pitkä, että tämä riittäisi mulle ihan takiksi, koska tämä on semmoinen suurin piirtein polviin saakka oleva takki. Niin sitten mulla on täällä helmassa, näkyy vaan tuosta mustaa kangasta, niin ostin myöskin sieltä kierrätysmyymälästä pellavahousut. Nekin oli kotimaisen valmistajan housut, 100% pellavaa, mutta vuosien saatossa aika lailla haalistuneet ja kuluneet, mutta myös varmaan mennyt pesuissa vähän silleen kasaan, että se ei ollut mitään ihan ohkasta pellavaa, vaan aika semmoista tiiviin tuntusta, ja ne on sellaiset hyvin suoramalliset, niin sain suht helposti helmaan jatkopavaa niistä. Ja ompelisivuihin myöskin semmoiset kiilat. Periaatteessa tämä farkkupaita olisi mennyt päälle, mutta mä ajattelin, että kun tämä on tämmöinen takki, niin siinä saa olla vähän enemmän tilaa. Niin ompelisivuihin kiilat, lisäsin hihoihinkin kiilat. Se on aika maltillinen levennys tuolla hihan suussa. Ei olisi välttämättä tarvinnut, mutta oli helpompi ommella kuin ompeline kiilat, että ne kohtaa täällä sivuissa. Ja sitten silpposi farkkuja. Eli leikkeli näitä suikaleita. En kauhean suunnitelmallisesti. Tässä on eri kokoisia, koska ajattelin, että hyödynnän nyt mahdollisimman tarkkaan ne farkkujen lahkeet. Jossain kohdin jaksoin ratkoa sieltä esimerkiksi takataskut pois. En tiedä, näkyykö se tossa. No. Mutta siinä on ollut ompeleet, niin mä oon sitten ratkonut taskut pois, että sain hyödynnettyä senkin alla olevan kankaan. Osan taskusta hyödynnän, mä ompelen tähän taskut vielä tänne sisäpuolelle, niin hyödynnän niitä taskuja siinä. Piti tässä välissä ladata kameran akkua ja otin tämän takin pois päältä, koska tämä on aika lämmin. Ja nyt on ehkä helpompi näyttää jotain juttuja tästä. Tosiaan hyödynsin useampia farkkuja hyvinkin tarkkaan, koitin jo äsken näyttää, että näkyy kuinka ne on ne taskut ratkottu ja käytetty ne. Sitten toisissa oli jotain tikkauksia, niin olen leikannut niiden mukaan. Ja tosiaan ihan eri kokoisia näitä palasia, että sen mukaan mitä tuli, ja joitakin sitten leikkasin vielä pienemmiksi, että sain jonkun tietyn kohdan peitettyä. Ja tossakin näkyy, että tämä alaosa tästä suikaleesta on paljon tummempi, ja siinä on ollut tasku sen päällä, ja tämä on sitten se
mikä on enemmän varmaan alun perinkin jo kulutettu ja vaalennettu. Ja tosiaan tähän useammat farkut meni, plus se farkkupaita ja pellava housut. Ja olisin voinut paremmin miettiä, koska sitten kun on joustavaa farkkua, niin se käpristyy tämmöiseksi. Jonkun verran siihen auttaa silitys, mutta ehkä nyt täytyy vaan hyväksyä, että ne on tommosia. En ajatellut sitä ennen kuin olin noi tilkut leikannut tai suikaleet. Ja ajattelin, että mä nyt käytän ne, kun ne on kerran leikattu. Mä oon koittanut laittaa niitä semmoisiin kohtiin, että ne ei ole heti näkyvillä. Ja tällä oli tosiaan vähän kiire valmistua. En siinä ommellessa siistinyt tilkkuja kovin hyvin. Nyt mä oon jälkikäteen nyppinyt täältä langanpäitä ja pitää vieläkin vähän sitä tehdä. Käydä ihan sellainen järjestelmällisesti tää läpi. Mutta siis siellä on pohjalla se mun farkkupaidasta ja pellavahousuista muotoilema takki. Jätin sen sivuista auki, että on helpompi ommella varsinkin nämä kaikki yläosan jutut, että sen saa paremmin levitettyä siihen. Ja aloitin ylhäältä, koska niissä oli eniten asettelua. Ja sitten muuten on ihan riveissä ommellut pohjan päälle siksakilla pikkasen lomittain noita tilkkuja. Ja sen mittaisia, että ne aina toi ylempi kerros peittää sen seuraavan kerroksen ompeleen. Ja koska tää oli mulla auki, niin sivuissa on nyt toistaiseksi semmoset kohdat, mitkä ei ole ihan tilkkujen peitossa, mutta katsotaas nyt. Toi on ihan yläosa, eli tossa on niinku tyhjää, mutta sitten kun niitä on vähän sillai lomittain, niin ei se kyllä mun mielestä sieltä kauheasti näy, että täällä sivuissa on tyhjää, ja jos mua haittaa, niin mä ompelin jälkikäteen joitakin siihen päälle. Koska kun tämmöisen työn on nyt nähnyt ja tähän saakka tämän jo tehnyt, niin tätä täytyy kyllä aika paljon käyttää. Vielä on viimeistelyä tehtävänä ja ne taskut kiinnitän. Sitten mä oon miettinyt, että pitäisikö mun vaihtaa napit, suurentaa noita napiläpiä ja vaihtaa napit, koska täällä on nyt nämä alkuperäiset farkkupaidan napit. Ja sitten kun tää on tämmönen iso takki ja muhkee, niin näitä pikkuriikkisiä nappeja on vähän hankala saada kiinni. Mutta sitä en nyt vielä tiedä. Ripustuslenkin ompelin tänne myöskin. Tässä on hyödynnetty joku saumakohta. Niin sen kiinnitin sinne. Ja tosiaan Smithys Street Hero. Tämmönen lappunen löytyy täältä. Mä oon ottanut kaikista farkuista, mitä tähän on käyttänyt, niin jonkun lapun talteen, yleensä jonkun tämmöisen tuoteselosten lapun ja myös niistä pelavahuususta ja tästä farkkupaidasta. Mä ajattelin, että mä ompelen yhteen tilkkuun ne kaikki lappuset kiinni, että se on semmoinen niin kuin, montako vaatetta tähän on käytetty, että mistä tämä rakentuu. Että ei ole kaikista mitään tuoteselo, tai siis noita materiaalilappuja, mutta ihan vaan se, että monetko on tähän käyttänyt, niin kiinnitän sen ne kaikki pikkuset kangaslippuset yhteen, ja se on se mun tuoteseloste sitten. Ja tästä kyllä tuli aika lailla sen näköinen kuin ajattelin. Mä oon hyvinkin tyytyväinen, että sain tämän tehtyä. Aloitin tätä ihan rauhassa. Mutta sitten tuli tilaisuus, mihinkä mä halusin tämän tehdä. Tein yhden päivän siinä vielä aika rauhallisesti ja tilaisuutta edeltävän päivän suurin piirtein aamusta iltaan saakka tätä. Oli nyt välillä jotain, tein ruokaa ja jotain muuta, mutta aika lailla meni koko päivä tämän parissa silloin. Että onhan tässä nyt työtunteja ja siksi tätä pitää käyttää. Tämä on nyt sen kerran ollut jo julkisesti käytössä ja ajattelin, että tässä keväällä, kunhan nyt pikkasen säät vielä lämpiää, niin mä käytän tätä ihan semmoisena ulkotakkina, että en säästele sinne Euroviisuviikkoon, vaan alan käyttää tätä nyt heti. Ja tätä nyt on vaan pakko käyttää, kun tämmöisen on tehnyt.
Mä pääsin siis katsomaan Viisukuplan nauhoituksia. Mun ystävä kysyi, kun he oli varanneet sinne paikat ja hänen alkuperäinen seuralaisensa ei päässytkään, niin kysyi, että haluanko mä lähteä mukaan, ja totta kai halusin lähteä mukaan. Ja ohjeessakin sanottiin, että pukeudu viisumaisesti, niin mulla oli kyllä kimalemmekko päällä myöskin, kun ajattelin, että jos sisällä on liian kuuma pitää tätä, mutta kyllä mä sitten koko nauhoituksen ajan sitkeästi pidin tätä päälläni. Oli hauska huomata, että heti kun mä menin Tampereella junaan, niin kuulin, kuinka ihmiset mun takana puhuu, että toi on sitten Euroviisu-esityksestä kopioitu, ja totta kai siellä Viisukupla-nauhoituksissa sitten ihmiset myöskin tajusivat, että mistä tämä idea on kopioitu. Ja päivän tähtihetkeni oli se, että Mikko Silvennoinen, Euroviisu-kommentaattori ja muutenkin innokas euroviisuilija, niin hän oli siellä Viisukuplassa arvostelemassa niitä viisubiisejä, niin heti ensimmäisellä taululla hän tuli kysymään, että mikä toi sun ruotsis on, voiko se näyttää sitä, niin se oli päiväni tähtihetki, että sain hänelle esitellä tätä. Ja joo, eiköhän tämä nyt pian toivottavasti tule käyttöön. Ja sitten mulla on lisää suunnitelmia viisuhenkisistä vaatteista ja vähän muistakin. Tämä nyt on vielä ihan alkutekijöissään, mutta ajattelin tehdä samalla idealla kuin tuo takki, niin myöskin hameen. Ja täällä on myöskin hyödynnetty, tämä on vasta tämä pohja, mutta täällä on hyödynnetty sitten näitä sinisiä farkkuja. Nämäkin on sieltä lemppari kierrätysmyymälästä. Ja toiset taitaa olla mun ystävältä saadut, missä oli jostain, oliko ne nyt ratkennut jostain vai kulunut. Niin tähän on nyt pohjaan kaksi farkkuja hyödynnetty. Täällä on siis, no ensinnäkin, tuonne ommeltu kiilat ja sitten sivuihin ommeltu kiilat. Tähän tulee vielä sama joustavaa farkkua tämän kiilan yläpuolelle tuohon vyötärökaitaleeseen, mutta tosiaan tämä on hyvinkin joustavaa täällä sivuissa. Ja testailin, että menee hame päälle tällaisena. Ja sitten mä alan täyttämään tätä samalla lailla farkkusuikaleilla. Nyt on vähän huolellisempi ja leikkaan niitä jo valmiiksi sillä suoraan, ettei ole samanlaista säätämistä ja viimeistelyä kuin tuon farkkutakin kanssa. Ja jätän ne joustavat kankaat leikkaamatta, koska ne ei kovin hyvin tässä toimi. Ja täällä on nyt vielä helma. Tuolta on saumuroinut ja täällä on ihan viimeistelemättä. Luultavasti vaan käännän sitten. Teen sinne pienen käänteen. Varmaan saumuroin koko helman ja teen pienen käänteen. Niin tuossa takissakin on, että mä oon vaan saumuroinut ne käänteet tai sen alareunan ja kääntänyt siitä. Ja pelavahousuissa pystyin hyödyntämään jotain vanhoja noita lahkeen päärmeitä. Mut joo, tää nyt on vielä alkutekijöissään. Katsotaan sitten viime kuun eli maaliskuun lanka- ja käsityötilastoja. Ihan kauheasti ei oo valmistunut tai grammoja kulunut, mutta jotain sentään. Mulla on 3 varsinaista valmistunutta käsityötä, eli 1 sukat ja 2 huivia. Ja näiden lisäksi virkkasin 10 isoäidin neliöä. Lankaa näihin meni 401 grammaa. Ja varastoon tuli lankaa 100 grammaa, koska mä purisen yhden aikaisemman neuleen, niin se tuli varastoon, mutta sen mä lähes kokonaan käytin myöskin heti. Eli varasto pieneni 301 grammaa. Ja katsotaan sitten muita merkintöjä, tuliko jotakin. Mä käytin lankakerjä loppuun yhteensä 13 kappaletta. Ja no, sain mun käsityötavoitteisiin ensimmäisen merkinnän tänä vuonna. 1 lahjoitussukat. Sitomissia ei valmistunut. Ja mitäs käsityöbingoon? Käsityöbingoon sain
Mä tein huivin itselle ja purkuun meni, toteutui myöskin. Ja nyt merkkasin heti, kun tuli raitalanka käyttöön, eli nämä mun itselleni tekellä olevat sukat, koska tämähän on raitalankaa, niin merkkasin sen tänne myöskin. Niin nyt mulla on YKK4 merkintää käsityöbingossa. Ei ole mikään bingorivi vielä lähelläkään toteutumista. Mutta nyt kun kattelin taas, että mitä mulla täällä käsityöbingossa on, niin onhan täällä semmosia, mitä suht helpolla saisi merkattua. Et ei sen suurempia tavoitteita tälle kuukaudelle. Viime kuussa tosiaan nuo ompeluprojektit vei aikaa ja ei vaan joka hetki taas huvittanut neuloa, vaikka olisi ollut aikaa siihen. Mutta nyt tuntuu, että on vähän enemmän intoa kaikenlaisiin käsitöihin ja tulee helpommin otettua se käsityö myöskin esiin. Ja odotan jo sitä, että pääsisi tuohon parvekkeelle neulomaan. Joo, voisi sinne mennä nytkin, mutta siellä on niin kylmä, ettei siellä viitti istua. Mutta muistelen, että siinä keväänä, kun tähän muutin, niin siinä keväällä heti useamman kerran ehdin istuskelemaan parvekkeella neulomassa tai virkkaamassa. Ja mä odotan sitä kyllä jo tosi paljon. Viime keväänä ei ehkä niin paljon tullut siinä istuttua, mutta nyt oikein pistän itselleni mieleen, että heti kun sää sallii, niin menen siihen. Viime jakson kommentteihin yksi katsoja oli kertonut vaikka kuinka monta maaliskuussa alkanutta yhteisneulontaa, niin nyt mulla on pitkä lista niitä ja löysin vielä itse muutaman näiden lisäksi. Niin aloitetaan nyt vaikka niillä, että mitä uusia yhteisneulontoja on menossa. Ne on enimmäkseen kotimaisissa podcasteissa, mutta sitten on myös yhden Ravel-ryhmän. Ja ihan kaikkiin yhteisneulontoihin en vielä ehtinyt kovin hyvin perehtyyn, jos heti nimestä selvisi, että mitä tässä tehdään, niin en kauhean tarkkaan katsonut. Ja siksi mulla ei ole myöskään mitään päivämääriä, että kuinka kauan nämä on menossa. Osasta muistan, kuinka kauan nämä on menossa, mutta en kaikista. Ruskanlehti-podcastilla alkoi Eeppiset neuleet Kal Kuitukuiskaa ja podcastilla alkoi Kesäinen Kal. Päiviset Crafts-podcastilla Kirjaneule Kal, ei kirjoneule, vaan kirjaneule. Sitten Lankakorissa alkoi Kesäpaita Kal. Kiukkulintu-podcastissa alkoi Avena Kal, eli tämä on Avena-niminen paitamalli. Ja sitten vielä Kunhan keritään -podcastilla alkoi Puubää Kal. Ja tässä on siis ideana, että neulotaan langasta, jossa on sekä villaa että sitten jotain luonnonkuitua, puuvillaa, pellavaa, jotakin, mutta ei mitään muovia. Ja näiden podcast-kalien lisäksi tai podcastien järjestämien kalien lisäksi on Ravelryn lankalaatikkoryhmässä alkanut kaksi vähän niin kuin vastakkaista yhteisneulontaa, eli väriiloittelu, missä pitää neuloa kaikkia ihanan värikästä, ja sitten asiapenttivaate, missä taas sen neulotaan niillä kaikilla ei värikkäillä väreillä vaate ja semmoinen asiallinen käyttövaate. Noi lankalaatikko Ravelry-ryhmän molemmat kalit kesti lokakuun loppuun saakka ja noissa podcastien kaleissa taisi useampi olla neulefestareihin saakka. Mutta mä koitan etsiä kaikista lisätietoja laittaa tuohon alle, niin pääsette tutustumaan niihin sitten. Ja sitten toki mulla on menossa se langan ostolakkokisailu, ja ne, jotka osallistuu siihen, saa osallistua myöskin langan ostolakkokisailu Maliin Meikkalongin yhteistekemiseen. Ja se on koko vuoden menossa. Ja uusia podcastejakin on pari, Syystuuli Knits ja Lankojat. Laitan niistäkin linkit alle. Ja nyt muistin katsoa, että mitä podcasteja on viimeksi katsonut,
niin kolme viimeisintä on Villatiikeri, Tiina Tuulin käsityökaaos ja Silmukoita ja samppanjaa. Laitan niistäkin vielä linkit alle, jos ei ole tuttuja teille. Ja kiitos sille katsojalle, joka vinkkasi noista kaikista yhteisneulonnoista. Multa oli melkein kaikki mennyt ohi. Jonkun näistä mä olin nähnyt Instassa ja olinko jonkun muun sitten nähnyt ja unohtanut saman tien, mutta kiitos. Ja näitä saa vinkata mulle, jos on uusia podcasteja, jos on jotain uusia yhteisneulontoja. Lähinnä kotimaisissa podcasteissa tapahtuvia yhteisneulontoja, mutta saa nyt mainita muitakin, jos on jotain tosi kivoja. Ja tosiaan laitan kaikista linkkejä alle, niin nämä löytyy, mutta toivottavasti löydän kaikkiin jo jonkin järkevän linkin. Edellisen kerran olen kuvannut tosiaan 3 viikkoa sitten. Siinä heti kuvaamisen jälkeen seuraavalla viikolla ei tainnut kauheasti mitään ihmeellisiä tapahtua. Oli töitä, taisi olla vähän opiskelua. Ja sitten olikin jo pääsiäisviikko. Mulla oli pääsiäisviikko enimmäkseen vapaata, niin lähdin käymään Nokialla. Oli kaikenlaisia suunnitelmia, mitä siellä piti tehdä, mutta sitten käytin aika paljon aikaa tuon farkkusuikkalettakin ompeluun siellä. Ja sitten se torstai meni Helsingissä sen viisukuplan kuvauksissa. En ole koskaan aikaisemmin ollut siellä yleisönä. Ja siitä on pitkä aika, että on missään muuallakaan ollut yleisönä, mutta olipas kiva. Jotenkin tosi semmoinen rento ja lämminhenkinen kuitenkin. Ja yleisöä ei ihan kauheasti ole siinä. Niin ehkä senkin takia oli jotenkin semmoinen tosi kiva ja rento ja mukava tilaisuus. Ja tietysti kaikki, jotka siellä on, niin olivat melkoisia Euroviisufaneja. Mä tosiaan pääsin sinne, kun mun ystävä oli menossa tyttärensä kanssa, mutta hänen tytär ei päässytkään, niin sitten mua kysyttiin ja oikein mielelläni lähdin. Ja me lähdettiin hyvissä ajoin kohti Helsinkiä, että ehdittiin käydä siinä Pasilassa Riplassa syömässä ja olla hyvissä ajoin Ylen studiotalolla. Ja sitten takas tullessa ehdittiin taas käydä vähän syömässä ennen kuin juna lähti Pasilasta takaisin kohti Tamperetta. Ja oikein kiva päivä, sää suosi, oli ihana kaunis ilma ja tosi kiva oli viettää koko päivä hyvän ystävänsä kanssa. Ja ehdittiin päivittäin kaikenmoiset kuulumiset ja jutteleen kaikki asiat siinä. Ja silloin otin tuon sukkatekeleen, noi itselleni tehtävät sukat, niin otin ne matkaneuleiksi, mutta ei ne nyt ihan kauheasti edistynyt sillä matkalla. Sitten mä tulin siinä pääsiäisenä lankalauantaina takaisin Turkuun. Olisin muutenkin tullut lauantain aikana, mutta tuli vähän aikaisemmalla junalla, että ehdin katsomaan jalkapalloa. Eli oli Liigacupin finaali, missä meidän suosikkijoukkue pelasi kotikentällään Kuopion Palloseuraa vastaan. Olikin vähän liian jännä peli. Ensinnäkin silloin oli myöskin tosi lämmin päivä, tai ei nyt muuten ehkä ollut niin kauhean lämmintä, mutta siihen katsomon osaan, missä me istutaan, niin paistoi suoraan aurinko. Et siellä oli suorastaan kuuma. Et etukäteen harmittelin, että jätin nyt pitkät kalsarit pois, mutta enemmänkin mä riisuin takkia katsomassa, koska oli niin kuuma. Ja hyvin jännä peli, mikä sitten lopputulos vasta ratkaistiin rangaistuspotkuilla ja meidän suosikkijoukkue voitti. Ihan kauhean pitkäksi aikaa ei jääty siihen stadionille tätä juhlimaan, toki nyt jonkun aikaa siinä oltiin, mutta sitten kiirehdittiin kotiin saunomaan, koska oli saunavuoro varattuna. Ja sitten siinä ensimmäinen pääsiäispäivä se sunnuntai, niin olinkin sitten töissä. Sitten mulla oli siinä pari vapaa päivää. Keskiviikkona olin töiden takia Helsingissä käymässä. Ja eilen illalla olin töistä teatterissa. Näitä henkilökohtaisena avustajina välillä pääsee johonkin kivoihin paikkoihin. Tänä vuonna niitä on ollut jo aika paljon. Mä oon käynyt yhdellä keikalla, mä oon käynyt leffassa. Nyt pääsin teatteriin ja mä jo syksyllä huomasin, että Turun kaupungin teatteriin tuli sellainen näytelmä kuin Vedenvaraan. Mietin silloin heti, että kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Oli ehkä ihan hyvä, että en tarkemmin tutkinut, mihin se pohjautuu, koska olisin voinut olla ennakkoluulonen, että
miten tämmöinen ihan perus dekkarikirja nyt soveltuu teatterinäyttämölle. Kuulin etukäteen, että lavastusta oli erityisesti kehuttu ja miten hyvin se sopii tähän ja miten hieno se on. Ja se kyllä oli eilen heti sitten, kun näytelmä alkoi, niin heti ensimmäisestä kohtauksesta ajattelin, että vau, että lavasteella saadaan tehtyä jotenkin näin aidon näköinen maisema. Vaikutti varmaan myös se, että me istuttiin siellä ihan ylimmällä penkkirivillä, että niin kuin näki oikeasti sen koko näyttämön kerralla. Että viimeksi kun olen teatterissa ollut, niin istuin aika edessä, niin ei yhtä helposti nähnyt koko näyttämöä, mutta nyt kun istuttiin siellä kauimmaisella penkkirivillä, niin sieltä näki hyvin. Vedenvaraan on siis turkulaisen kirjailijan esikoisteos, kertoo turkulaisesta yksityisetsivästä ja turkulaisesta urbaanilegendasta, että olisi joku ihminen, joka jokirannassa väijyy humalaisia nuoria miehiä erityisesti ja tuuppaa heitä jokeen. Näin lyhykäisyydessään tämä, etten paljasta sen enempää tarinasta. Mutta siis tykkäsin todella paljon. Lavastus oli tosi hieno. Tarina oli helppo seurata. Ainoa, mikä vähän ehkä häiritsi jossain kohtia, että ei ollut niin helppo ymmärtää, että hypättiinkö tässä nyt seuraavassa kohtauksessa päivä vai kuukausi vai vuosi eteenpäin. Että kyllä se nyt yleensä sieltä jossain kohtaa selvisi, että paljonko tämä tarina hyppäsi eteenpäin ajallisesti. Mutta se oli välillä semmoinen, että ei ihan pysynyt mukana. Ajattelin heti siinä väliajalla, että mä haluaisin lukea myös tämän kirjan, ja siinä äkkiä googlailin ja totesin, että samalta kirjailijalta on tullut jo toinenkin kirja ja kolmas tulossa, eli näistä on nyt alkanut tällainen Aurajoki-sarja samasta yksityisetsivästä ja miten hän Turussa ratkoo rikoksia. Kuulostaa toki tutulta idealta, että turkulainen vähän viinaan menevä yksityisetsivä. Näitä on aika paljon Reijomäki kirjoittanut. Ja mä tykkään myös Reijomäen kirjoista, näistä parista kirjoista. Ja niin, enköhän tykkää myöskin näistä ihan kirjoina. Ja tänään kun kavereilleni intoilin tästä näytelmästä, niin huomasin, että nämä ihan viimeiset näytökset, niin niihin saisi edullisia lippuja. Se on siis tullut ensi iltaan jo marraskuun puolivälissä, että nyt ei ole kuin muutama näytös jäljellä. Ja mä mietin vähän, että haluaisinko mä mennä katsomaan sen uudestaan. En tiedä, koska olisi ollut semmoinen, että jonkun leffan tai näytelmän tai minkään olisin heti halunnut nähdä uudestaan. Mutta tää oli semmoinen, että melkein haluaisin nähdä se heti uudestaan. Mitäs sitten muuta? No nyt viikonloppuna on tosiaan vapaata, töistä vapaata, mutta kaikenlaista muuta ohjelmaa on. Tänään ei ole sen suurempia suunnitelmia. Huomenna katsotaan jalkapallopeliä. Vähän harkittiin, että oltaisiin lähdetty kauden avauspeli katsomaan paikan päälle Helsinkiin Oulun kylään, mutta ei nyt lähetä. Sinne olisi ollut bussimatka ja mikä olisi ollut ihan edullinen ja näin, mutta päätettiin, että ei nyt lähetä. Katsotaan peli kotona, saunotaan ja siinä onkin huomisen suunnitelmat. Toki pitää näitä kotihommia tehdä. Ja lauantaina, siis sunnuntaina, mulla on sitten avustusyhdistyksen talkoot. Nyt en ole ihan varma, mitä kaikkea siellä talkoillaan, mutta tiedän, että mitä tavaraa mun pitäisi kerätä mukaan ja millaista tavaraa tarvitaan ja näin kuin suurin piirtein tiedän, mitä siellä tehdään, mutta taisi olla useampi asia, mitä kootaan erinäisiä settejä. Ja sitten ei olekaan hetkeen sen suurempia suunnitelmia. Toki kesää ollaan jo mietitty, että mun on pakko miettiä hyvissä ajoin
koska aion pitää lomaa ja sovitella sitä muiden samassa paikassa käyvien avustajien lomiin, niin sen takia olen sitä jo suunnitellut ja toki pitäisi myös ajoissa varata matkoja ja muita, jos semmoisia tarvii. Tällä hetkellä näyttää siltä, että mä voisin päästä sekä neulefestareiden etkoille, mitkä on kesäkuun puolivälissä, että sitten ainakin osaksi aikaa neulefestareille. Miesystävälläni olisi petankkikisat Jyväskylässä silloin, kun on neulefestareiden etkot, ja mä ehdotin, että lähdetään jo edellisenä päivänä, kun kisat ja etkot on lauantaina, että lähdetään jo edellisenä päivänä, ehditään jotain tekemään Jyväskylässä, ollaan yötä siellä, sitten molemmat viettää päivän, missä viettävät, ja mä lähdetään illalla sitten takas Turkuun, että olisi tämmöinen pikkonen kesäloman aloitusreissu tai kesän aloitusreissu. Mulla tuskin siinä kohtaa vielä kesälomaa varsinaisesti on. Ja sitten kun on varsinaiset neulefestarit, niin me ollaan todennäköisesti siinä sitten lähdössä jo Pohjois-Karjalaan hyvissä ajoin ennen Ilosaarirokkia, niin vähän ehdottelin, että jos siinäkin lähettäisiin ensin Jyväskylään saakka ja oltaisiin siellä ehkä yö tai jopa kaksi ja siitä sitten jatkettaisiin. Luultavasti se on vaan se yksi yö, mitä voitaisiin olla, mutta että ehtisin nyt festaroimaan kumminkin siinä ja tai sitten mä lähden itse etukäteen ja jatkan sitten Jyväskylästä eteenpäin mun miesystävän kanssa sinne Pohjois-Karjalaan. Mutta tosiaan näyttää siltä, että pääsisin sekä neulefestareiden etkoille että varsinaisille neulefestareille ainakin joksikin aikaa. Ja toki tämä nyt täytyy hyödyntää sitten, kun tämmöinen mahdollisuus on. Ja sitten mun kesäsuunnitelmissa on edelleenkin se käsitöiden myyntinäyttely siellä Nokialla. Mä oon sitä nyt vähän miettinyt, että haluanko mä oikeasti pitää sen, onko mun mahdollista pitää se. Mulla on vielä viikon verran aikaa perua se, jos mä en aio sitä pitää. Mutta mietin nyt vielä, on ajatuksia puolesta ja vastaan. Ai niin, voisin näyttää tota mun bujoa, kun se nyt tässä on käsillä ja kuukausi on vaihtunut. Koska huomasin, että mä sain mun bucket list bingoon ensimmäisen bingorivin. Tosin se täyttyi vasta tässä kuussa, mutta joka tapauksessa mun bucket list bingossa on ensimmäinen bingorivi täynnä. Sinne tuli viime kuussa webinaari, jokin muu kuin opiskeluun liittyvä, ja tässä kuussa maista uutuusherkkua. Siinä kun oltiin Helsingissä, niin meillä oli ennen junan lähtöä takaisin aikaa rautatieasemalla, ja nähtiin R-kioskin mainos, että jäätelöt puoleen hintaan, mentiin katsoon, että mitä jäätelöitä siellä on, ja huomattiin, että siellä on myös uutuusjäätelöt puoleen hintaan, niin ostettiin yhdet uutuusjäätelöt ja syötiin siinä rautatieasemalla. Niin nyt on maistettu jo jotain uutuusherkkua. Niin ja muuten tässä bingorivissä oli, noi tuli heti kaksi asiaa tammikuussa, eli kävin jossain keikalla ja kävin lounaalla miesystäväni kanssa. Ja helmikuussa tuli jokin uusi paikka Turussa. Nyt mä muistanpas mikä se oli. Ja silloin kun meidän ystävä oli Turussa käymässä, niin käytiin yhdessä baarissa, missä en ole aikaisemmin käynyt. Ja sit voisin näyttää tämän kuun teemakuvan, minkä just tuossa sain väriteltyä. Peitän tuon toisen sivun. Eli katselin taas netistä bujo-ideoita huhtikuuteemalla. Aika monessa oli tulppaaneita, niin etsin tulppaanin piirtämisohjeen ja katselin vinkkejä myöskin tuon huhtikuu-sanan kirjoittamiseen. Suurin piirtein vaikeinta oli päättää, että minkä väriseksi tulppaanin väritän. Päädyin tuommoiseen oranssi-keltaiseen, koska tuon värisiä mun vanhempien pihalla on ollut pitkään. Ja vaikka en nyt näytä, niin sen verran voin sanoa tästä mun pujosta, että aina kun mulla on tää kuukauden teemakuva, niin yleensä viereisellä sivulla tai sitten seuraavalla sivulla, riippuu vähän miten se kuukausi on vaihtunut, miten ne päivät menee, mutta jossain tämän kuukauden teemakuvan lähellä
mulla on sitten aina vieressä kuukauden budjetti. Nyt on taas pidemmän aikaa tehnyt sitä, ihan kirjoittanut ylös, koska mulla on pakko suunnitella myöskin raha-asioita, koska palkka tulee aika lailla kuukauden keskivaiheella, niin sitten pitää suunnitella, että miten se sitten riittää sen seuraavan kuukauden. Mä olin niin tottunut, että mitä palkkaa nostan omasta yrityksestäni, niin se on aina kuukauden lopussa. Niin se, että palkka tulee kuukauden keskivaiheella, niin siihen on ollut vähän totuttelua. Taas oon höpötellyt vaikka mitä juttuja tässä lopussa. Luultavasti leikkaa tuosta vähän jotakin pois, koska varmaan on toistanut samoja asioita, mitä on tullut sanottua jo aikaisemmin tässä videossa. Ja muutenkin ehkä jaaritellut vähän liian pitkään. Ilmeisesti suurinta osa mun katsojista ei haittaa, että höpöttelen muusta elämästä aika paljon. Mutta mua itse haittaa, että jos sitä muusta elämästä jutustelua on tosi paljon. Sitten musta tuntuu, että se käsityöasia vähän niin kuin unohtuu. Välillä ne kyllä lomittuu toisiinsa ne käsityöasiat ja muusta elämästä höpöttely. Mutta silti mä koitan, että se musta elämästä höpöttely olisi kumminkin sivuosassa ja pääosassa ne käsitöistä juttelut. Ja myöskin sen takia koitan pitää näitä kaikkia osia suhtiiviinä. Mulla on ollut teknisiä ongelmia näiden videoiden editoidin kanssa, koska mun läppäri ei meinaa jaksaa pyörittää sitä editointiohjelmaa ja sitten se kaatuu aina välillä ja siinä on kaiken näköisiä ongelmia viimeistään siinä kohtaa, kun alan tallentaa videoa. Oon katsellut, että mikä voisi olla joku muu editointiohjelma, mutta mun pitäisi varmaan vaihtaa taas läppäri, että saisin jonkun vähän paremman editointiohjelman käyttöön. Musta tuntuu, että aina ne simppelit ohjelmat, mitä mä oon tykännyt käyttää, niin ne loppuu jossain kohtaa ja sitten tilalle tulee joku mutkikkaampi, joka vaatii läppäriltä enemmän. Ja ehkä mä täytyy toi läppäri muutoinkin uusia kohta, koska siinä on kaiken näköisiä ongelmia. Siinä ei esimerkiksi tällä hetkellä ole akkua, koska se akku hajosi, niin voin käyttää läppäriä vaan seinään, mikä tää on, siis sähköjohdolla seinään yhdistettynä. Mutta joo, jos teillä on jotain suosituksia, että mikä olisi yksinkertainen editointiohjelma, mikä ei vaan ihan kauheasti tietokoneelta, niin saa suositella. Ja haluan editoida tietokoneella, mä en millään kännykällä ala editoimaan. Ei, mun hermot ei ole siihen, että mä haluan tehdä sitä ihan rauhassa läppärillä. Seuraavan kerran kuvaan toivottavasti pari viikon päästä. Nyt en yhtään uskalla sanoa, että miltä se viikko näyttää. Itse asiassa mä oon sillä viikolla aika paljon muuten töissä, jos tuli mieleen, että mä oon sillä viikolla sopinut työvuoroja, mutta mulla pitäisi olla perjantai silloin vapaa, koska perjantai-illaksi on ohjelmaa, niin oon koittanut pitää sen perjantain sillä viikolla vapaana ja oon sit varmaan viikonlopun silloin töissä. Niin toivottavasti pääsen kuvaamaan taas pari viikon päästä. En tiedä yhtään, mitä silloin on valmiina, mitä silloin on kesken, mutta sen näkee sitten. Oikein ihanaa kevään ja kesän odotusta teille. Vaikka pitäisi olla kevät, niin ei se vielä ole, eli siksi toivotan kevään odotusta. Ja nähdään taas sitten seuraavassa jaksossa. Heippa!